No, tervetuloa. Täällä siis Jyrki Pellisen uusi runokokoelma Alamaa on. No, tämä runokirja on syntynyt välttämättömyyden pakosta, joka koitti, kun oli kaksi viikkoa piti olla jossain poissa. Ja mä olin sellaisessa ihanassa paikassa, satavatuokasta talossa, joka toi Huagras mulla. Ja siellä mä sitten kidun vähän vieressä paikassa ja kirjoitin sitten kahdessa viikossa 200 runoa. Pelasin itse. Vähän lähempänä mikrofonia. Ja toi on siitä. Ja kiitos. Se on sen taustajuttu, että vähän erikoinen juttu. Se on siinä, täytyy sanoa, että tuossa kirjassa on sellainen maisema Espoossa Järvenrannalla, Lippajärven rannalla, ja se on hyvin kaunis ilmata ikkuna, se vaikutti tekijään, se sopeutuminen ja kaikkia siitä. Sitten siinä on niin kuin hyvin herkkiä runollisia lähtökohtia, joissa jotka niin kuin sen runon ne lähtökohdat on ne haluaa niin kuin tulla ihmiseksi, ne haluaa tulla maisemaan mukaan. Ja siinä on se maisemaan tuleminen, niin se on siinä samassa siinä, että siinä on niin kuin tämä mun se ahdistus, mikä mä voitan kirjoittaessani yhden runon. Se on aina niin kuin sellainen voitto se juttu. Se ei ole niin kuin käsittely, että voi nyt minä olen joutunut tällaiseen paikkaan, ei ole ruokaa ja kuinka minä pärjään, tuleeko joku ja sellaista. Ei sellaista, vaan sellaista niin kuin henkisempää, korkeampaa lentoa. Se on niin kuin hyvä lukijalle tietää. Luetaanko sitten? Tämä nyt alkaa tätä. Aloitetaan alusta. Joo. Kaikki elää joessa, mikään ei elä taivaassa. Kaikki elää maassa, rodullinen rakkaus ihmisiin. Kaikki matkustaa itseensä, voi löytää itsensä, kun loppu on loppu, alku on alku, kun menneisyyttä ei ole, kun sitä ei tarvita, se on. Ja voi löytää uuden tulevaisuuden, voi elää ikkunat kiinni itsessään. Maailma on rajaton, ruusut ovat nimettömiä, sillä nimiä ei tarvita, eikä ruusujakaan. Pimeä vihreä on valkoinen, pimeä valkoinen on punainen, maailma on vuokrattu. Toista mä sanoin siis sulle, että se pimeä valkoinen on, mitä siinä on punainen, niin siinä oli sellainen niin kuin aurinkolasku siellä oli aina. Se mun piti sanoa. Tuossa on sellaiset mahdollisuudet, mitä runo voi päästä. Niin sen takia siinä on luetellut kaikki herkut, niin kuin noi, mitä siinä lueteltiin. Niin jopa tulevaisuus, niin se oli vähän hirveästi. Se voi olla mun hyvä tulevaisuus, koska mä noin ajattelen. Toiverikas runo, joo, jatko. Onko se jonkinlainen sisällysluettelu? Joo, se on hyvä sisällysluettelu. Sä aina löydät akateemisia sanoja. Kommentoi aina ja kysy, niin mä, kyllä. Kun mä oon itse tekijä, mä vastaan. Mä jatkan tästä samasta pilkusta, mihin mä jäin. Maailma on myyty, hopea kannu kadehtii, taivaan pilvi, mutta kukaan ei tiedä, missä Jumala asuu. Pelargoni, silmä, pää, hiukset, kukaan ei tiedä, mitä minä ajattelen. Toi on just, että Jumala ja uskonto on, että runo on itsenäinen ja ihminen on yksilöllinen, ja siinä on, se pitää aina sanoa, kun on niin kuin jollain lailla taiteellinen pakana, joka arvostaa sanoja ja runokuvia ja niin edelleen. Kyllä mä tästä vielä paranen, kun mä totun tähän. No, seuraava. Sä et kommentoinut. Hyvä runo. No, se menee eteenpäin. Se oli vähän kuin jotenkin loitsu. Pitää paikkansa. Se on kyllä jonkinlainen moderni loitsu. Siinä se on modernia runoa, kato. Sitä pitää kaivaa sieltä, niin kuin nyt löytyy pinnalle. Ota seuraava. Niin kuin myyrä. Ei kun myyrähän menee alas. No, miksei myyrä? Mä en käyttäisi sitä sanaa. Se on Jari Tervolle se sana. Selvä. Haluan nähdä ihmiset kuvina. Kun keskustelen, sen pitää jo olla paikka. Vastakohta on virtaavaa epätervettä valhetta.
Laaja on maailman urheilu alajuoksulla, kun loistavat silmät puikeat, urheilusilmät tonavan ja mustan meren. No niin, on ajankohtaista jo. Mä oon just sitä se kognitiivinen, mikä on ihmisissä aina, mulla niin kuin sellainen, mitä pitää aina väistää niin tuolla lailla, että totta kai nyt se puhdas runous ja vaan mitsi. Ja sitten siinä on se uteliaisuus, että toivot ihminen on paikka. Eli aina haastattelen itseäni ihmisissä ja sillä tavalla. Ja sitten vastuu jää ihmiselle niin kuin savalaisilla, mutta mä kirjoitan vielä kirjan, että mä oon paljon vastuullisempi aina. Niin, sulle jää vastuu sitten. Mutta niin, tästä... Mä uskon, että mulla on niin kuin kyky siihen vastuukseen, ainakin omalla tavalla noissa runoissa. Kun mä niin kuin sanon, mikä ihmisissä kiinnostaa, just se käsitteellisyys, liikakäsitteellisyys on ainoa vastaus elämälle. Niin mä kokeilen. Nyt tää oli hyvä. Tästä tuli tunne, että sä oot jonkinlainen näkijä runoilijana, kun... Niin, Leino oli sellainen näkijä sillä lailla, en mä ole mikään näkijä, kun tää on ihan rationaalista, kun mä itse oon paikalla, niin mä en kyllä koe... En mä muutenkin pyörtyisi niihin näkyihin, en mä ollenkaan tykkää semmoisesta. Mutta Mustameri oli mainittu. Kyllä juuri, mutta se Mustameri tuli sen takia, että se on maalauksellinen. Ole itseänsä, joo. Pistä vaan vauhtia, kun mä tätä koko ajan puhun. No niin. Orava jyrkii. Ääni muistuttaa, että olisi olemassa vaikka ne tulevat talon luonnosta vielä monta kertaa. Me perustamme Bloomsbury-ryhmän, myyrät, Coleridget ja minä, teräväkyntiset hampaat. Tuossa on tai Jyrki, on nimeni, niin sitten se on niinku sellainen niinku onomatopoeettinen idea siinä. Orava jyrsii, kato. Se on vitsi. Niin sä teit verbin siitä. Niin, siinä pitää olla niinku kielellisesti herkkä kuuntelija. Ja myyrät tuli nyt kuitenkin esille sitten. No niin, se on totta kyllä. Myyrä on sellainen yleiskone, että sopii kaikkeen. No sitten Pohjanmaalle. Kalastajan kesä. Värit väijyvät meitä, miehet puhuvat. He pitävät laivaa pinnalla, kalastaja herää jo 6:00. Pitäjässä enää 2 asukasta, joille se on paratiisi. Jos he sanovat sen, on kesä, mitä me täplistämme välitämme. Tuuli suojelee kenkiä, kun lennämme. Siikaa saa 7:00 meren suulta. Sä olit paikalla. Mä olin Kalajoella ja siellä oli sellainen... Tämä on ihan todellinen. Kalastaja Kalajoen suulla, se herää 7:00, menee hakemaan siikaa, sitten me syödään se siika ja se oli karu paikka ja se oli ihan kuin paratiisissa siis. Toi on sellainen sitaattiruno oikein siitä. Se pitäisi lähettää sille, jos toi tompuri ymmärtää sen. No jatkuu. Kuinka pääset Pohjanmaalle, kun ajat Seinäjoen Power Parkin ohi, maaseudut eivät lennä. Amerikka voittaa Venäjän, infopisteessä on pronssinen Obama ja nurmikolla kasvaa valkoinen kukka. Joo, toi on just toi esimerkki, toi kielteinen ilmaisu on ihan sama, onko se kielteinen vaan myöntiä. Siis maaseudut todella lentää, kun siellä ajaa Pohjanmaata. Niin mä sanon, että maaseudut eivät lennä. Eli se tarkoittaa, ei paljon puuttu, ettei maaseudut lennä, kun siellä ei ole puita. Niin toi on sellainen dokumentti, kun mä ajoin sinne vieraana, niin kaikki noi pitää paikkansa. Puuttuu vaan jätteen, mä en naama sitä. Niin tässä kokoelmassa vähän vuorottelee, että ollaan siellä Espoon residenssissä Valkolinnassa ja sitten... Muistellaan välillä sitä Pohjanmaan matkaa, mikä oli aikaisemmin. Joo, mä inhimillinen ihminen, niin mun mielessä oli se äskettäjähän sitten ollut kuin 2 kuukautta, kun mä olin ollut siellä, niin totta kai kirjailija, silloin vähänkin asiaa, niin se pistää se, ottaa aiheen siihen sitten. Mähän olen kirjoittanut Alajoista, siis Pohjanmaasta 2 kirjaa ja romaanin Kalajoen äänet, jossa on tuttavien äänet ja pulina ja kalansyöntä ja hirvestä, niin mä tosiaan tykkään. Mun suku
joku osa on Pietarsaaresta, sitä paitsi nyt kun alkaa vanhana, niin kaikki tulla pinnalle, niin se tuntuu se mentaliteetti olevan lähellä. Siksi. Niin tämä kokoelma viittaa siihen aikaisempaan kirjaan Kalajoen äänet. Ja no, se viittoilee sinne. No, mä luen seuraavan tässä. Ehkä olen päässyt vähän niin kuin myyränä tähän runoon. Möly tänne asti, kun meri laskeutuu ja menee nukkumaan. Konsta ajaa balttilaiset turistit pois sen rantoja roskaamasta. Me menemme huomenna kävelemään sen rannalle. Kaikki nukkuvat ensin yhden yön. Me syömme hirveä ja siikaa. Se on ihan niin kuin se on toi, jotka on sellainen poliisi, paikallinen poliisi, kun sinne tulee, siellä on ihana se ranta, niin joo, se siitä. Niin mä harrastan tällaista yksityistä luonnonsuojelua. Tämä viittasi siihen. Mä oon keksinyt siis uusia tapoja kirjoittaa runoja, että ei aina voi kirjoittaa samalla tavalla, just toi, että maisema ei lennä, se lentää. Sitten mä oon kirjoittanut sellaisen kirjan, jossa ei ole ollenkaan, se on sanotakin mikä aika, mutta tulevaisuuskonditiona tai eri, sitä kannattaa koittaa. Se pääasia on kuitenkin siinä, mitä sanoo siinä asiassa kuitenkin. Tuli ihan itselleni mieleen tosta. Kiva kuulla tuota luettuna. Älä hyppää yli. No, mä hyppäsin sen takia, että tässä on melkein 200 runoa, että ehkä ei ihan kaikkia lueta. Miksei? Niin, hyvä kysymys, miksi? Paljon meillä on aikaa? Joo. Möykätä. Tuli tauko. No, jatketaan. Leivän harmaa maa on tie, se punertaa kohta. Mutta lehdettömät kuut kohti toukokuuta. Suomea just toi leivän harmaa maa, se tarkoittaa sitä. Sitten sillä niin kuin värjätään lisää. No niin. Kuin sotilaan ei liiku se tuulettomuus, jossa on toive olla ihmisten kaveri. Mitä sitten jäi väliltä, kun mä puhun? No en mä jatkoin heti siitä. No lue se uudelleen. Leivän harmaa maa on tie, se punertaa kohta, mutta lehdettömät kuut kohti toukokuuta, kuin sotilaan ei liiku se tuulettomuus, jossa on toive olla ihmisten kaveri. Toi on sen kylmä kevät, kun lehdettömät puut, se on sellaista niin kuin kehitystä, että sen ottaa niin kuin vakavasti tämän harmaan Suomen, että siinä on pitkä kevät ja lehdettömät puut kuin sotilaat, kun kohta tulee tulevaisuus ja sitten on kaikki hyviä punertaa. Kyllä tässä väistämättä tulee mieleen, että sä oot ollut jotenkin ennustanut. Nämä tuntuu niin ajankohtaisilta nämä jotkut. No, kiitos. Se on kyllä, nyt ollaan just siinä, että harmaa Suomi. Kevässä. Minussa on paljon. Minä olen ihminen. Kaikki tuntuu eetilliseltä. Me ollaan sellaisia kaikki. Mitä se karjalainen, se laulaja, se sanoo, että se aina kahta sanasta, se uskoo itsensä, Väinämöinen, tuolla se istuu, Väinämöinen. Niin tässä, että minussa on kaikki, meissä on kaikki kaikissa. Just monta keinoa kirjoittaa eri tavalla, niin se on sitä kaikkeutta. Suomen kieltä ja kielioppia voi käyttää hyväkseen. Tässä on myös siis tällaisia lyhyitä, haikumaisia runoja paljon, jotka on semmoisia luonnon elämyksistä kumpuavia osittain ja osittain sisäisistä elämyksistä. Niin se on aina. Tuosta kun runosta, isosta runosta jää, kato tilkku ja putoo lastuja tuonne, niin ne on niin kevyt, että niissä ei ole niin kuin mitään ainettakaan. Niistä syntyy pikkurunoja. No hyvä, että kumarruit poimimaan ne lastutkin. Kiitos, joo, miksei. Oli pakko. Runot jäävät runoiksi,
Maaseutu on autio, purnukka ja purnukka. Purnukassa on vihreää maalia. Se on just Suomi, kun menee mummon mökkiin, niin se on ihan erilaista, kun menee sinne vaikka. Niin sitten siinä yhtäkkiä on kiva, kun siinä on väriä, vähän väriä. Siinä on sellainen kauhean sokki, toivo mukana. Pitää olla vastakohtia, pitää muuten ei tule hyvää. Risto Rasa on tosi vitsikäs sanoa toukkatiskaa. Niin. Siinä on kiva vastakohta. No niin, jatka. Ihminen heräsi. Ei häntä voi enää nukuttaa. Hän on yksinkertainen, mutta pärjää silti. Mitä naapuri? Pienen päiväunen voi ottaa. Unen aikana hän taivuttelee ääntä ihmistä konsanaan. Niin käy usein. Sekin täytyy kertoa. Kasvoja pestessä naurattaa. Joo. Kyllä se on, kyllä mä noin ajattelin. Ja siinä on sellainen konkreettinen, kun mä asuin siinä, niin siinä oli naapuri, joka oli Alajoelta. Ja mulla oli hauskaa jutella sen kanssa ja kaikki toi niin tuli mun mieleen siitä naapurista. Kasvoja pestessä naurattaa. Se on sinänsä vitsi. Hienosti se jotenkin tuolla sillä. Kato, se oli se, kun se alajokelainen kertoi kaikkea, mitä oli ihan toisenlaista. Oli ihan outoja juttuja murteista. Niin kasvoja, mun kasvut paljastu. Sitten mua nauratti se juttu siitä. Kiitos sille naapurille. Ja pienillä viivoilla tai piirroilla se luo tuommoisen inhimillisen läsnäolon tunnelma. Niin, suomen kieli on niin mulle tässä kuttaa hyvä, se johtuu kun suomen kielestä, se on niin taipuisa jollekin tavalla. Ja se on niin keskittynyt tällaisiin outoihin, mystisiin tiloihin. Ei ruotsi ole sellaista tavoita ollenkaan. Hugri kirjoittaa. Viikkojen peili ei hoitanut virkaansa, jos uskoi siihen. Tulevaisuus näytti rauhalliselta. Se oli just toi yksityistä. Se oli, kun mä olin 2 viikkoa siellä, mä ajattelin sitä. Voin sen yleistää, jos osaa, mun tiedä. Peili ja viikko ja rauha, niin ne on jotenkin yhdessä. Ainakin visuaalisesti tai jotenkin sugestiivisesti. Niin kyllä. Mä yleistin tämän. Sä olet hyvä se. Peili ei näytä tulevaisuutta kuitenkaan. Niinpä niin. Eli pitäisi näyttää tulevaisuutta, niin siinä on se immanentisti kätketty, että ottaa sanan eikä niinku käytä sitä. Ei käytä sitä sanaa. Mutta jos laittaa sitten peilin näyttää tulevaisuutta, niin se olisi ihan lattia. Se on niinku jännempi noin. Joo. Lämpötilan vaihtelu rakentaa taloa uudelleen. Eilen se alkoi ja yöllä ääni ääneltä. Olen tottunut siihen. Aina ei voi syyttää oravaa. Onko toi vaikea? No mitä sanoo yleisö? Ei tässä yleisö tarvitse, yleisö ei ole vielä yksilö, ei sitä saa sillä lailla. Toivotaan sitä, että kun vanha talo rappeutuu, niin se on se lämpötila, kun sen tekee. Niin se on kiva, mä tykkään tollasista, kun mä olisinkin tollanen, niin mä en ole sellainen. Mä aina lähden johonkin sitten, ja orava on sitten asiantuntija, joka itse asiassa syö puuta ja mitä se syö. Eläimet tulee jo tuohon. Mennäänkö eteenpäin? Joo. Ikkunan takana, kirjaröykkiöiden takaa, Konstan kirjoituspöydällä. Istun kuin moottoripyörä. Hyvin varustettu puutarha ymmärtää näyttää parhaansa. Lumi ei yllä tänne. Auringon valossa on todennäköisesti. Olen hyvä esimerkki sille ja se minulle. Taliketjuiset viivat seisovat puut. Toi on sellainen, nyt mä vien nautinnon, varmaan kun mä heti puhun, mutta
Toi kiinnostaa enemmän. Toi on sellainen, että jos ton maalaa ton runon, joka ikinen ajatus on niin kuin kuva, niin siitä tulee hieno maalaus. Niin kuin, kun mä niin kuin osaan maalata, niin maalaan kumminkin. Mä maalaan kumminkin koko ajan. Niin, käsitteet ei maala, käsitteet on asioita. Niin, sen takia mä en tykkää tästä ajasta, kun tää on niin täynnä käsitteitä ja poras voi tuolla ja kaikki on sellaista käytävästä. Täytyy maalata tuo kirja uudelleen. Sehän tuli kova. Puhun itseni puhki, sanon oloni, otan panadolin. Lääkkeisiinkin voi ihminen luottaa. Olenhan nähnyt eukalyptuspuun, maailman vanhimman. Sitä ei saatu yksityisvoimin pois tontilta. No, siinä on kaikki menee suoraan niin yhdestä toiseen selvä. Niin se on sellainen niin pieni lento. Ajatuksissa. Onko tuossa jotain epäselvää? Ei mun mielestä. Ihminenkin voi olla vähän niin kuin puu. Niin mä ajattelin sen. Ja mitä siinä oli? Ihminen? Niin tässä oli eukalyptuspuusta. Ei kun mistä alkoi? Niin puhun itseni puhki, sanon oloni. Niin ei siinä mitään puuta ole. Eikö se ole, että puhun? Niin, mutta myöhemmin siinä tuli. Ei, se alkaa alusta. Kaikki mun runot alkaa alusta. Sitten ne latautuu päälle samansukuisia kuvia ja ajatuksia. Ja ajatukset johtuvat aina toisistaan, niin kuin vitsitkin johtuu sillä tavalla. Siinä on paljon vitsiä, joka on sellaista vakavan luonteista. Mulla on aina sillä lailla. Mä oon niin vakava, että mä puhun itseni puhki. Mä yritän aina kaikkeni. Mutta kaikki ei yritä aina kaikkea, kun ne yrittää päästä suoraan johonkin, mikä eukalyptus puhuu. Mä satuin muistamaan sen, kun mä olin jossakin, niin se on vaan jättänyt aina mulle, se on iso puu, että se pitää noita teitä niin kuin tukevana, ilman näköisesti löytää kaikki hiekkavaluus jonnekin pois. Se on niin kuin sellainen hyödyllinen eläin se eukalyptus, nyt tulee lisärunoa, joo. Niin mä näin Marokossa semmoisen. Sen takia se piti ottaa mukaan, tuo runo. No se intiimiä runoja kyllä kieltämättä. Tämä on niin kuin poliisikuulustelu, pitää kaikki selittää. Mulla on hyvä omatunto tosiaan. Niin, mutta sä oot kuitenkin syyllinen tässä. Joo, mä oon syyllinen valtavasti. Mä saan kuulla. Siis mun elämän kerrassa on pelkkiä syytöksiä. Yksi on sellainen, mikä Kari Seliheimo sanoi, että kompareita köyhä. Sanon, että pellisestä sanon paskanäri. Sä oon syyllinen. Mutta sitten myöhemmin ne vähän ymmärsivät. Täällä on valamies. Valamies. Todistaa. Kaikki nykyään todistaa. Mutta kyllä näillä eväillä, kun mä nyt tässä selitän, niin pystyy jotakin ymmärtämään näistä. Mikä huonomus olisi, on se, että mulla ei ole tarpeeksi niinku sisältöä, asioita ja sellaista konkreettisuutta. Jossakin runossa on ihan niin, että luulisi, että toi jätkä osaa, mutta ei ruotsalaisessa runoudessa taas on konkreettisuutta niin hemmetisti joka paikassa, mutta sit niille ei ole sitä runoutta, niille ei ole sitä sellaista henkeä siinä. Siinä ei tule ilmaa jotenkin. Ruotsalaiset runot on tällaisia niin kompakteja mun mielestä. Tai siis suomalaisiin runoihin verrattuna, tai minun verrattuna. Tai siis minun mieleen verrattuna. Entä itse? No, Suu kuivu. Pidättäydytään nyt näissä sun runoissa tällä kertaa. Pakko päästä suurempaan maailmaan, missä abstrakti tuomarointi loppuu, linnut eivät ymmärrä. Missä me kokoonnumme yhteen aamuteetä juomaan. Sellohan soi roomalaisessa kirjakaupassa, josta löytyy jokaiselle jotakin.
kuin lintu Lestadiuksen ja körttiläiset, jotka piilevät pensaissa. Egyptiläispapyruksisi sen on helppoa, tuo lintu, joka ohitti ikkunan keskiajalla. Kynän viivanakin se oli linnun sulka, eläimen selkäranka. Tänään on lauantai, aamun talossa kuin kirjassa synnyin. Toi loppu on sitä, että se rauhtuu. Toi lähtee siitä, että haluan suurempaa maailmaa. Sitten jätkä kertoo kauheasti, mitä eri maailmaa, Roomassa, Selloja, Lestadiolaisissa, niin ei saa tehdä syrjähyppyjä ja on ihan toisenlaista. Ja täällä sitten keskiässä se on sellainen kokooma teos siitä ensimmäisestä ajatuksesta, haluan suurempaa. Se on niin kuin sellainen ainekirjoitus. Se on aina alkaa alusta. Se on niin kuin se subjekti, jota niin kuin käsitellään. Sitä ei saa mennä sen ohi. Tässä alussa haluttiin suurempaa maailmaa, mutta sitten mentiin tuonne Pohjanmaalle Körttiin. Niin, no se on suuri siellä. Onko sekin suurta? No, ajattelin, maapallo on pyöreä, siinä on kaikki. Aivan. Eli voimme siis laskea myös Pohjanmaan osaksi suurta maailmaa. Mä oon Pohjanmaan erikoistuntija. Minä ja Tuuria, tai siis ainakin Tuuria minä. Joo, musta tulee pohjalainen. Kyllä sä oot vähintään kunniapohjalainen tämän kokoelman jälkeen. Kiitos. Mä en ole tottunut tähän mikrofoniin. Kapine. No niin. Ehkä siihen on hyvä olla tottumatta. Ja, niin. Tämä on meitä varten. Hirvi on, miettii maantietoa, tuntee kaupungit kuin minä kansakoulussa. Ulkona sataa unohdettuja runoja, ei pauku. Eikö hetkinen, kuin minä kansakoulussa. Niin, se on vielä niin sanoa. Hirvi on niin kuin minä kansakoulussa, aina mettässä. Joo. Ulkona sataa unohdettuja runoja, ei pauku. Kymenlaakson vesistössä olen hirvi. Minäkin seison soramaalla, tarvitsen hupun. Mitä minä odotan aina? Jotain ihmistä, tälliä, miitingiä, ihan tavallista. Minulle vaistota olla hermostuneempi, ottaa asia kerrallaan, kun se vihdoin ratkeaa ja lahja on lupa. Joo. Mulla jäi joku tuossa mieleen, mutta se oli aika työlässä. Siinä luoteltiin liikaa arkisia asioita tekemään. Mitä siinä oli? Musta tuntuu, että tässä vähän niin kuin hirven selässä hirvi kuljeskeltiin. Oli, mä muistan, se oli hirvi oli niin hieno siinä alussa. Sitten, kato, kun hirvi on metsässä, hirvi on aina metsä, mä ajattelin, niin se on niin järkyttävää, kun se pitää asua siellä, niin se on pakko sitten, pakkorako siinä ja... Toi oli, mä pidin tosta, kun mä olin kansakoulussa ja oppikoulussa just sellainen, mä pidin eniten maantiedosta ja sanoista, ne venut sinne. Joo. Niin, siinä se hirviö justiinsa, kun me ollaan Pohjanmaalla, me oltiin hirvestämässä. Joo. Nyt istun kotona soveltaen taas kaikkea. Katson taivaan pilviä. Ja niiden pyörivää kymielämän keskustaa olemme kuunnelleet. Siinä on just suomen kieli kymi, taivaan kymi, se on hyvä. Istun kotona soveta. Mä oon just sellainen, aina vaan sovella kaikkea. Tämä oli tunnustus nyt. Joo, niin, kyllä. Taivaan lattia ikkunaa toistaa. Taivaan lattia näkyisi, jos se olisi lasinen. Unohda kaikki. Nyt menen sinne, missä eniten olen. Tämä on loistavaa, kun siinä on, niin kuin, on menty itsensä läpi, monen läpi, lasin läpi, taivaan läpi ja kaiken läpi. Tällaisia runoja pitää kirjoittaa, tällaisia tulee harvoin. Ajattelin, kun joutuisi tuollaisia tiloja aina, niin sitten olisi ihan pellinen. No. Onneksi emme voimme sitten... Pidättäytyä näissä kirjoissa, että meidän kaikkeen ei tarvitse. Pitää elää, joo. Mutta runoilijat on just tollaisia, niillä on sellainen oma parempi salainen elämä, joka
Hakattako vaikuttaa ihmisiin, en muuten niitä lukisi. Maria Tsvetajeva on kaikkein paras luonne. Nyt mä puhun hetken yksinään, no niin. Mulla on hyvä toi no niin, se tarkoittaa eteenpäin. Skoon. Auringon polkupyörä. Itse Majakovski lukee käsikirjoitustaan, mutta viileydessä, katso, sen jäsenet eivät sula. Tunnitse luo lasiset avaruudet. Eilisen voi nähdä mielensä lasikaapissa. Minä jo sanoin, kirjoitan taas tämän runon ja siirrän tuolin, Eknaton. Sieluun ovat jäsenen pidot taistelleet. No tiukasti pysyy asiassa Aurinko, Eknaton ja Majakovski. Se on toinen sellainen abstrakti maalaus, mutta siinä on sanojen merkitykset, ne tähtää aina samaan eri heimoiset sanat, niin tähtää aina siihen keskelle. Niin siinä se on sellainen tiukka aina. Minä sanoin monta kertaa tuntevani Jumalan, mutta kun hävisin tappokokeissa, aloin soittaa pianoa. Niin, kato, kun pitää kuolla, joo. Niin, soitto on surusta tehty, kyllä vaan, jos ei oikeastaan, pianosota vaikeus on tuossa aiheena melkein, Jumala kato olemassa, niin siitä ollaan vähän maallinen mieli vähän tuossa. Juhani Palmu seuraa tunnetta, maalaa Pohjanmaan ladon. Myös Vilho Lammen ämpärin tuolilla ymmärrän. Joo, se on aiherunnos, niin kuin aihetodiste. Niin se meni Pohjanmaalle näiden taiteilijoiden niin, kautta. Niin, ei tarvinnut luonnehtia niitä, kun ne nimi on ihan Pohjanmaalla. Niin kuin ne sanoo. Olisikin tollainen ihminen. Heittäisi vaan todisteet pöytään. Jos sanoo Pellinen, niin tuleeko siitä mieleen Helsinki sitten? Toi oli hyvä kysymys. En tiedä sitä sanoa. En tiedä. Hetkinen. Voi tulla. Vakava juttu. Maa tylpistyy, kapenee ylöspäin. Olemme menossa Lappiin. Päämäärä leviävät. Minun maantietoni kirjat avautuvat. Olen lukenut itseni tänne. Se onkin helppoa, metsät ovat tanssineet pois. Powerparkin olosuhteet muuttuvat, liikkuvat parempaan aikaan. Tuolla Obama vilkuttaa, tänne olen tullut Seinäjoelle. Ei minulla ole infosta mitään kysyttävääkään. Se on ihan kiva. Se on matkaruno mun mielestä. Huomautan vain, että tähän mainittiin tämä Powerpark ja Obama jo aikaisemmin, että sä menet paitsi runossa niin kuin lauseesta toiseen, niin myös nämä viittaa toisiinsa, tai tässä on semmoinen... Joo, ne on niin kuin tällä tavalla kaikki. Mutta se alku pitää olla. Tuossa oli se avainsana, että kun mä oon matkalla, siinä on semmoinen matkatunne. Siis kun mä tulin Powerparkiin, niin se on se sukarin iso, missä vuokraa niitä, niin siellä oli sellainen nainen, joka sanoi, mistä te ootte? Mä olen Helsingissä, niin sitten hän sanoi, että joo, minäkin olen asunut siellä Helsingissä, olin vuokralla. Ja se teki vaikutuksen. Sitten se oli vähän jäätteenmäen näköinen aina, että joo, toi on kiva. Ihan eri rotu. Eli se Powerpark yhdistyy mulla siihen. Kauheasti elämyksiä. Pohjanmaan elämyksiä. Minä etsin koordinaatteja, lähtöpisteitä. Olen valtiomies, toiset ihmiset, ihmiset ja heistä, jotka ovat nimellisesti luoneet tämän maan. Tapasin Väinö Kirstinän junassa. Hän kysyi, mitä pidit yleisöstä. Sanoin, ettei se muodostunut. Oli Juha Tampereelta, nuorempi kollega. Jaa, pitää tutkia, sanoi Kirstinen. No mitä runoilija muuta? Tämä runo on hänelle omistettu. Minä olen kehityksessäni tullut tähän vasta nyt.
ja puutarhat ovat hävinneet. Puutarhat ovat hävinneet on näistä asioista sellainen niin kuin esikoistunnelma. Niitä ei enää ole ja sitten toi kirstinen tapaaminen on niin kuin aihetodiste. Junassa tapasin sen ja se kirstinen lakeus, se Pohjanmaan poika, niin se kuuluu niihin mukavimpiin runoihin, mitä mä oon tiennyt. Niin kaikki nämä on siinä muistona ainakin itselleni. Se on tuossa aiheekin, kun se on Pohjanmaan. Vilho Lammen maalauksessa tapauslista sama. Saan kuusen kehikon ja ämpäri soi, sen keskellä näkyy lapsen pää. Minä hyppään puhvelin selkään, lakeus kaikki kaikuu, jos pidät kiinni, ajattelet geenejäsi, etkä autoa aja. Pöytä, ne kädet, ne nyt olivat sellaiset. Me keskustelemme poissa olevina, kirstinä laiha, konsta paksu, karsia markee silmukan läpi, hänessä jotain keltaista. Tuossa on sellaisia monia lauseita ilman verbiä. Tuossa on monia lauseita otettu vain yksi sana ja ne jotenkin tulee mun mieleen, että tuossa ne anteeksi annettava runo, jossa on kuitenkin se aihe. Siinä on mun elämäkertaa vaan sitten. Ja no kaikki, voisi esimerkiksi se kädet, ne nyt olivat sellaiset, niin siinä on vähän se henkinen köyhyys ja köyhyys, niin se on Saarikosken runo. Kaikki istuivat pöydän ympärille ja pöydällä oli leipä, mutta ei siitä mitään tullut. Ne kädet oli sellaiset. Mä tykkään siitä ruoasta, mä aina siteraan sitä. Se hienosti vapaasti siteerasit sen. Niin, se on tietysti kurja, kun mä näköisen, että mä olen niin nopeeta tuo lukeminen, että siksi sä luet siinä. Niin, mutta mä voisin itse ääntää ne yksitellen ehkä ulkoa oppia, niin ihan selvä. Oikein aksenttisesti. Joo, tämä on arvokasta hiljaisuutta tässä. No tässä tulee nyt sitten eri aksentteja. Joo, toivottavasti. Hän on imenyt itsensä meren. Kivet ja hiekat ovat vanhempien murheen dyynit. Se tulee lähemmäskin. Hän ei enää puhu. Vieraiden sauhu alkaa olla värikästä. Iki Kianto asui hänen allaan, hotelli Huminasta kirjoittaa Pekka Kejonen. Hänellä ei ole rahaa, minä otan häneltä kuitin. Elämä hänessä piilee, kuka ei juoksisi, ainoastaan Kalajoki pakenee lakeuden. Tuossa on niin monta sellaista sielullista tasoa. Yksi mun tuttava asuu lapsena Kalajoilla ja juoksettelee siinä jotenkin ja sitten Kejonen on... Kun mulla on ystävä ollut, niin se on jäänyt mulle velkaa joskus vähän siinä. Mä aina muistan senkin ja kaikki noin on mulle tapahtunut, mutta mitenkä se yleistyy, niin sitä mä en osaa sanoa. Tossa ruvassa. Siitä mä saan vankituomion kyllä kohta. Mutta sä luotat siihen, että se jotenkin ymmärretään? En mä luota, vaan epävarma. Et voisiko tuo runokokoelma olla sellainen kuin Saari, koska Stalinin, katsoi Stalinin pään yli, niin sillä ulos, niin siinä olisi semmoista kognitiivista järkeä koko ajan, niin toi ei ole yhtään sellainen. Toi on just, että se alkaa jostakin ideasta, niin kuin mä sanon, alku on aina. Mikä tuossa oli alku? Niin hän on imenyt itsensä mereen. Niin siinä on taas, että mitä kaikissa ihmisissä on, kun ne imee itsensä mereen. Kun ketä kiinnostaa tollainen kysymys? Mulla vaan kiinnostaa. No mä kerron itsestäni, niin sieltä tulee sitä mertä. Ja kaikista muistakin voisi tulla niin kuin, sitten ihmisistä ja kaikki. Aivan kaikki samanlaisia. Niin, mulla on myös, niin. Mä oon kuullut sulta, niin. Mulla on näistä... satunnaista lukijaa enemmän tietoa, mutta kyllä näistä mun mielestä voi muodostaa omia tunnelmia myös. No niin, no omia, niin minäkin voi. Niin tietysti. Pitää ne sitten olla ihan samoja. Ei tietenkään. Nyt toi oli mullekin uutta. Mutta kun ihmiset ei käsitä sitä, kun ne lukee ne niinku asioina.
niin sitten menee kaikki lapsi menee pesuveden mukana. No minkälaisia tunnelmia sinut tulee näistä? No tästä alusta tuli, ehkä siinä oli se vanhempien huoli lapsesta ja siinä joo, oli jotain semmoista. Niin on siinäkin tunnelma joo, hirveä pelottava tunnelma. Surumielinen vähän yksinkertainen kuolema joo. Mut Sinikkahan sut pelasti. Sori vaan mun yksityisiä asioita. Kiitos Sinikka. Vuodet valuvat alas housuihin. Ilma ylös, vaikka kuinka kauan sen juoksee. Hän on lapsi. Sinikka tulee ja pelastaa hänet. Hänen sisällään asuu runomitta. Kukat sanovat, osaisinpa olla. Keitot sanovat, osaisinpa maistua. 90% hän tuntee maailman metkut. Muut kuuntelevat häntä. Hän on siinä kotona. Avaan ikkunan ja kirjoitan hänestä paperille. Toi on sun, se on niin kuin sun muotokuva. Kiitos. Oletko tosiaan kiitollinen? Olen. Mä uskon, pidin siitä kovasti. Ja, ihan liikuttavaa. Kiitos. Se on ihan likimääräinen arvio. Meinaatko lukea nyt vielä? No jos. Kyllä. Joo. Muutama kymmenen runo vielä. Ei kysytä keltään mitään. Tuore ilma on kuin halko käsissäni. Ei se... poraus loppu, nyt pistä hyvin. Eikö se loppunut jo tuossa? Mä huomasin nyt vasta. Joo. No. Hyvä, no nyt voi hengähtää. Niin. Tuore ilma on kuin halko käsissäni. Sen puute lakkaa heti ja sanat menevät oikeille riveille. Maailma on asemoitu. Kuolema ei kolkuta, on aivot. Tajuavat, että äänet tulevat naapurista. Miten erilaisia ihmisiä onkaan, sanon. Toiset eivät palvele kuvia lainkaan. Tarvitaan vain raitista ilmaa. Toi on. Meneekö hurjimmiksi nuo runot nyt tuossa jo? Ajattele, kun halko tuoksuu, se on ihana tuoksu. Mm. Niin kun liiteriin menee jotain, niin se on siitä se alkaa. Sitten tulee lisää yhtä onnellisia tiloja. Aurinko tekee minuun julkisuutta, on lokero. Vaasan valkea tartsan on Jorma Ojaharju. Silmukan läpi me emme usko, että voisi olla kesyjä käärmeitä. Joo, joo. Kaikki on just noin. Siis Ojaharju on aika mukava tyyppi. Mä siihen tutustuin ja tota, mitä siinä oli muuta? Vaasan valkea tartsan. Lonkero Ojaharju, se, tota, joo, se on justiinsa. Vaasa, se on kirjoittanut Vaasasta runoa, kenen tai kukaan lue. Valkoinen kaupunki. Kukaan, se on paksu kirja. Se pitäisi kirjoittaa Helsingistäkin. Tämä jatkuu vielä. Täällä Pohjanmaalla sattuu, että Vincent maalaa viikset ja hatun, kun postimestari kävelee keskellä kaupunkia. Meri alhaalta kuvattu, Vaasan valkoinen kaupunki Valkolinnassa. Ja Valko, siinä on kaikki mässelty väreillä ja asioilla. Ne menee yhteen. Että Vincent maalaa, mikä Vincent, siis Van Gogh. Van Gogh tietysti, niin. Sulla on ihan sulassa sovussa tässä tämmöiset hyvin... Se oli vitsi, kato, eihän Vincentia Suomessa, eihän toi palvonut mikään Vincent ole. Se oli se vitsi. Entäs Vilho Lampi? Ei sekään oikein, no se on vähän lähempänä. Se kuoli. Tai sille, joo, anteeksi, joo. Pitkäikäisyyden ihmehän tossa on sitten vielä. Ja. Mä tapasin Ojaharin, mutta sitten se jonnekin lähti, joo. Köyhien avun yhdistyksessä viimeinen valo sammuu. Lakeus alkaa. Musta toi on niinku teekkäri vitsiä paremmin. No ei ollenkaan. Tässähän oli tällaista pohjoisen huumoria. Vähän niinku... Joo. Skiftesviik tuli. Joo. Sulla on parempaa joskus.
Tähdet, heidän äänensä, jotka elävät täällä pienen ajan vain, elämästäni nukun, sitten virret nousevat taas laskien. Se oli niin kuin harmonin rytmi siinä. Oli siis sekin joo, mutta siis mä palaudun sellaiseen alkupöytään, niin sitten ei kukaan kuule näitä, kun mä puhunko. Mutta olkoon niin, tähdet heidän äänessä. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kun mä kirjoitin näistä asioista, kun mulla ei kirjoitin esirrus noin, niin mä, sen nimi oli Tähdet heidän äänessä. Haavikko sanoi, että ei se ole hyvä yhteen. Sitten tuli sellainen neuvottelu, että siitäkin. Ja sen takia mä laitoin sen perkille tuohon. Ai tää oli nyt Kosto sitten. Ei, justiin se. Muuten mulla on tilaisuus tässä, kun on julkisuus, kiitos, Martti Anhava on kirjoittanut Haavikon, oi mut tää menee julkisuuteen, on kirjoittanut sen elämän kerran Tähdet heidän ääneen, ei kun siis tiet etäisyyksiin, se oli vakava juttu, kun Suomi oli niinku suppea tajunta ja oli poliisit ja dogmatiiviset, eikö kukaan kirjoittanut. Sitten vapaasti ei Eurooppa, niin se tähdet tiet etäisyyteen tarkoittaa, että nyt avautuu maailma, niin aavikko, se oli uutta. Niin. Martti Anhava ei kyllä ajatellut sitä yhtään, niin se teki sitä neuroottikon siitä aavikosta. Joo. No, siirrytään tästä kritiikistä tähän runouteen takaisin. Tämä vieras talo on liian pohjoisessa. Nykyaika tulee ja syö sen, kuten että sahaa tammen halki moottorisahalla. Onko, että he harjoittavat tulevaisuuden ammattia? Tämä talo, vaikka valo näkyy ikkunasta ja oven viereen, kun istuu, näkee lattialta ulos. Mikään ei auta. Tämäkin nurmi joutuu kirjoihin. Satuin tulemaan ennen sen vihreyttä, on kuin odottelisin jotain. Toistaiseksi esineet ja tapahtumat elävät sielussani. Miten nopeasti aika kuitenkin kuluu? Otan käteeni nuoren voiman ja luen Aatos Ketvelin runoja. On kaunis mieli. Kiitos Jyrki, se on ihan tyytyväinen siihen runoon. Se ikuista todellisuutta ympäriltäsi. Niin ja tuossa oli myös sellainen kevään odotuksen tulo, kun se oli huhtikuussa silloin, niin se johtuu siitä. Tietysti siinä on sellaiset kliseet, että kun menee pohjoiseen niin, ja kun on nykyaika, niin ei siellä oikein ole nykyaikaa, kun siellä on 20 000 jäljissä. Mutta jotenkin musta tuntuu, että se on niinku 10 vuotta edellä se Pohjanmaa, koska ne on ajatellut vaikeat asiat ja yksikin mun kaveri sieltä Jämijärvelle ja Turusta niin sanoi, että se saastainen Pohjola. Jota on ihan toista mieltä. Ja niin, ihmeellisiä siellä on ajatellut. Alitajuinen moottorisaha. Mitä jos antaisin heijastuksen olla valaisin? Harvat puut, joiden oksien välistä näin taivaan. Joo, toi on se ikkuna, kun siinä mä näen sitä, siinä on se puita ja toi on, toi on sellainen vokaali, siinä on kauniita vokaaleja, alitajunen ja saa ja semmoinen. Ja sitten se palataan siihen taivaaseen, puuhun siihen näköalaan. Kyllä, ja tässä sä olit asetellut nämä vähän sivulle sillä lailla, että tässä on ikään kuin moottorisahalla leikattu tämä. Joo. Puu halki tästä. Tai sivu. Joo. Joo, kiva kuulla noita, kun nyt näin elävänä. Tämä alkaa dominoida mua, kun tämä on tässä. Niin. Tuli yksi kritiikki. Niin tiikki. Tässä tilaisuudessa on sellainen, kun harva-alapäin Turussa kertoo hirveästi muotoutumuksia
yleisö on hiljaa ja sen tarttuu olla hiljaa, niin sen voisi nostaa tähän kulttuurisuutta kuka tahansa. Ja sitten kaikista kertaa hyväkseen ja kuulostaa sanoa, että mua on mielestä kuullut sirkukselta. Niin tässä on nyt tullut tällaista hitautta ja hiljaisuutta mukaan tähän, mikä on nykyajan ihmiselle lähes sietämätöntä, mutta... Niin, haukka... Aika se dominoistua se liki, niin kun tämä menee tuonne verkkoon, niin ei kuule kukaan, ei näkee vaan, että joku puhuu siellä alas, niin käytä sitä mikkiä vielä sitä lähellä. Joo. Koska se on hauskaa. Mä luulen, että tämä on juttu, jota seurataan tosi paljon tuossa verkosta. Mä kiitän nyt enemmän. Kiitos siitä. Tuossa yleisön ääni tuli sittenkin sieltä sulta. Pitääkö mun sanoa uudelleen, mitä mä äsken ajattelin? Se on kaikki eri koulutia. Joo. Otetaan se uudelleen se runo. Otetaanko seuraava runo? Ota seuraava, joo. Se on yhtä runo. Hyvä. Joku sanoo, narsissin tuoksu on vakava. Minä, joka en tunne mitään, kysyn, miltä se tuoksuu. Ojentuu jo kohti aurinkoa. Harmaa pensas hopeaisella kynnyksellään, naapurin ovi jäänyt sulkematta repsottaa. Minä tulen mukaan, kirjoitan vaikutelmia kevään lähdöstä. 2-4 kone jumittuu ja taivas putoaa. Itsensä päälle, kuin toivo on kesä. Joo, toi on niin kaunista, toi vakava toi narsismi. Siinä ei ole mitään kritiikkiä, ei siinä ole sitäkään, että ihmiset on erilaisia, toiset on narsistisia, toiset ei sitä. Se on melkein tuoksu ja ihailu siinä samassa, niin kuin kukat kilpailevat runouden kanssa jotenkin. Niin sellainen, niin kuin Ranskan runoudessa on aina sitä tuoksua ja kuolemaa ja rakkautta niin kuin yhdessä niin kuin kourossa siinä. Niin sitten tämä, niin kuin mä aina niin kuin aloitan tuosta, että mä laskeudun siitä, että sitten mun tulee se, mitä mä ajattelin, tulee niin kuin assosioida mieleen. Ja sitten kun on paljon kirjoittanut, niin pystyy valikoimaan, mitä haluaa sanoa. Se valikointi on se niin kuin kiitos kirjailijalle, että se voi niin kuin valikoida, mitä se tähän narsismiin esimerkiksi niin kuin millä luonteella se sen näkee ja miten se sen nyt kuvaa ja mitä se tuoksu niin kuin ikään kuin se aihe ja se alku, niin mitä se löytää ympäristöstä. Ja tuossa ovi repsotti jopa, se yritti tulla. Siinä oli, niin kuin kaikki on sellaisia keräyksiä. Ei Pohjanmaa kuulu Suomeen, eikä Italia kuulu Eurooppaan. Sinä olet peili, jonka takana ei ole ketään. Toi on ihan helppo. Pohjalaiset on sitä mieltä, että se on eri kuin edes on. No sellaisia ajatuksia, mielialoja ja Italiahan se on lisää, kun ne itsekin on sitä mieltä, että ainoastaan he on Eurooppa ja sellaista. Mä en oikein italialaista mieltä. No liian, ne syö liikaa ja sitten tai ne juttelee englanninkielisiä kirjoja yhteen. Ne syövät hyvin. Syö, että joo. Mäkin, joo, ei, en tiedä. Joo, se on ratkaisematta siis se talvi. Se ei oikein elätä mua. Pohjanmaallakin syödään hyvin. Reikka kylläkin. Ja narsismit ja myytit, samaan on kaikki myytit sä osaat. Miksi sut potkittiin pois siellä, kun sä menit itse jo? On se niin kuin sä yliopiston semantiikka, sä olet jo pitkällä. Semantiikalla kyllä pärjää. Tavallinen ihminen, ihan hyvin. Se on aika lähellä runoa. Se tekee sellaisen henkivän vaikutuksen. Jotenkin selviää arjesta. Sinikka pelastaa sitten. Kaikilla meillä on sinikkamme. No, mä opin ulkoa kohta ne omat runot tässä, kun luo niitä. Niin sinä nämä kirjoitit. Kannattaa olla pellin, joo. Ne aika mutkan kautta. Mutta se alkaa aina jostakin, muista se. Jo nuorena löysin Erik Lindegrenin savukirjan, jota nyt ei ole käsillä. Hän luetteli varjoja ja lakeuksia ja kysyi, mihin tiet vievät. Joo.
Juuri siksi puut väistyvät laajuuttani. Tuolla on sininen auer, ja nyt aurinko piirtää koko elämän läänin. Joo, oli kiitos siitä talosta, missä sain kirjoittaa. Erik Lindreen nuorena, se kirjoitti itsemurhakirjasta. Mä luin sitä nuorena, se oli vakava. Siinä oli vähän sellaista niin kuin tiet etäisyyksiä tuuli niin kuin Haavikossakin. Ja se oli niin kuin, ihan toisenlaista vakavaa. Se Lindgren, sen takia se oli kunnianosoitus sille niin kuin hiljaisissa käytävissämme. Ihmisten rajat ovat runouden peltomaata. Viljamaalta löytyy vanhoja kadonneita luita, ratkaisuja nykyajan onkaloille ja naurua luille, powerparkkeja, Obaman patsaita, jos et saa sanotuksi, tulevat muut kuin enkelien hopeakengät, sielussa jota ei muuten ole, minä jatkan siitä, mihin Kirstinä jäi. Kiitos Jyrki, se oli hyvä. Mä tykkään siitä hopeakengistä. Kiva, että tykkäsit. Kiva on kyllä. Tämä on hyvä. Kiitos Tompurille, kun se jaksaa järjestellä näitä. Mitä tapahtuu? Niin. Kiitos Tompurille. Kiitos. Mitä tapahtuu, jos suhteuttaa kaiken keskipisteeseen, elämän, antaa alkaa, kuuntelen luontoiltaa, yhtäkkiä kun aurinko on silmälasikotelon kokoinen vesimyyrä. Sen täytyykin olla piisami. Silloin jätän tilaa runolle, viivoja, ajatuksia, hiljaisuutta. Tulemmeko jo Seinäjoelle? Aamulla joka ihminen on nälkäinen. Suolakurkusta tulee portaita. Lihapullista tulee hyviä askelmia Philadelphia-juuston muuriin. Vankka voileipä. Sitä tulee Suomeen tällaisena, myös vähän Puolaan. Toi vaikuttaa virtuoottisilta runolta, mutta se on virtuoottinen, mutta se on myös vaatimaton, koska se on niin oma elämä kerrallinen, että mä menen takaisin takuuseen joka ikisestä liikkeestä siinä. Se on niin havainnollista, että se on helppo sanoa. Tässähän syöttiin melkein kuin italialaiset. Älä, se yksi sanoi presidentti, että täällä tehdään Euroopan huonointa ruokaa. Sekin on. Se oli Ranska presidentti, Chiri, eikö mikä se on? Eikö taisi olla Berlusconi. Joo, taisi olla Berlusconi, joo. Kato, kun unohtaa. Joo. On kyllä ne rakkaiset ruokat minusta kyllä hyviä syödä. No niin, jätetään siitä. Mutta ei aina syödä. Jalkapalloakin pitäisi päättää. No niin. Tässä on aika kiinnostava. Nyt sitten ollaan jo ehkä 2/3 harpottu tästä runokokoelmasta. Ja tässä tuleekin yllättäen tämmöinen parin sivun proosa katkelma, joka tuntuisi olevan samankaltainen kuin tai viittaus juuri tähän edellä mainittuun Kalajoen äänet-kirjaan. Totta kai se on sama mies. Kato, kun kirjoittaa runoja teknisesti sanoo, niin kirjoittaa noin paljon runoa, niin haluaa vaihtelua. On toinen tekniikka kirjoittaa proosaa. Toinen maailmakin, joo, no joo. Luetaanko proosaa? En mä tiedä. Se voi olla. Mä ruuan sen sitten, niin mä oon tässä selitänyt. Tän jätetään se, ostakaa kirja ja käykää lukemassa. Tuo oli Pekan ääni. Pieni mainos väliin. Pekka-niminen henkilö on tullut Barcelonasta tänne. Siellä se on kunnioitettava, se tuli heti suoraan tänne. Lue. No en ole Pekkaa pahempi, tulin Pitäjänmäeltä. Sä oot paljon hauskempi, siis sä oot aina ereillä. Enkelin kenkä, okei, joo, taas tavattiin, no niin. Telineitä, epoksia, kantava puu, luennoivan tuntuinen, antaa käsistään ilman. Minä jo ne lapsena näen sanoina,
jotka te kuljette Raamatun taivaan alta. Jumalan kautta, toi on niin. Mä ylitin itseni, kato, kun sä katot puuta, niin se on niinku ihmisiä, se on niinku teline. Ja sit siitä tulee paljon, just mitä siitä tulee, se on hirveän pitkä runo yhdestä alusta. Niin se on hämmästyttävää. En mä muistanut tota yhtään. Siinä on oikein haiku. Niin se oli iloinen yllätys tekijälle. Oli, no, kyllä. Mutta siellä on paljon tollasia, kun se johtuu sit ikkunasta, siitä näkemästä. Siis kirjoittaa runoja omista tunteistaan, sitten löytää itsensä maailmasta. Toihan osoittaa, että on onnellinen sillä hetkellä. Ja sitten kun mulla oli se vesivaiku tosi 2 viikkoa, niin sitten oli taas onnellinen, niin sitten mulla oli tarve olla onnellisempi. Se on aina noin soittoa sillä lailla. Tätä ei ole siellä kirjassa. Mitä vielä? Mutta sulla tuli sitten sen 2 viikon aikana niin kuin virtana näitä runoja. Niin, just tuoltakin. Se on niin tavallinen tarina. Kuitenkin. Täällä Pohjanmaalla jossain, kuin Ågren, hengitän syvään, kannustan kestävään perhe-elämään. Lukekaa Ågrenia, mä tykkään sitä. Se on niinku Suomen Montagne. Mä oon tavannut sen ja se on hieno mies ja sä oot Pohjanmaalta. Mä komppaan, Ågren on hyvä. Joo. Nyt alkoi poraus taas. Joo. Niin, mä oon tässä ollut. Jatketaanko vielä? Jatka nyt jotakin. Tästä on viitti lopettaakaan. Miltä tuntuu lukea noita esittää julkisesti? No, tässä unohtaa itsensä, kun uppoutuu näihin. Sä oot tämmöinen puolikseen rutinoitunut ihme ja parkkiintunut, niin susta ei näe yhtään hermostumista, eikä mitään hermostumista. Siksi mä kysyin. Mä hermostun sitten illalla kotona. Stilleri on ihan hermostunut, se valehtelee koko ajan. Sä oot ihan paljon parempi. Tänäkin iltana tuulimoottorit käyvät Pohjanmaalla, punaiset hameet laskeutuvat ja mustan kupariset männyt menevät yhteen. Mieleen tulee Tuomikosken kääntämät Shellin oodit. Sanon, Shelley on täällä. Joo, toi on tasoa. Mä oon saanut tuon tason. Mitä toi Shelley tossa tekee? Niin. Kun mä olin nuori, niin Södikä kärsi näitä englantilaisia suuruuksia. Just se, kun mä mainitsin siitä. Ukkarin rakkaus. Voita huulissa, maitoa ikenissä. Mitä te tiedätte runoudesta? En osaa selittää tuota, mutta menee läpi. Ei, jätetään mainitsematta, kehen tämä nyt viittaa. Tämä tulee Murmasta. Nyt voi lopettaa. Halo? Täällä on katkes. Mulla on yksi tuttava Murmasen sotatilaa. Ja mä oon kirjoittanut siitä kirjan nimeltä Myanmar. Ja sitä saa minulta. Se jäi, että hän joutui pois täältä kovella. Sitten mä puhuttiin puhelimessa 2 vuotta ja vieläkin. Niin, ja tässä on yksi kohdalla. Ja mä aina kirjoitin sen. Tää on just se. Halo? Hei, mä juon virtuaalisivuissa, publicity, my podcast just telefonissa, how are you? Poikkeuksellisesti saatiin yhteys Burmaan nyt. Sellainen ruohoihminen herää. Niin sellainen on myös, joo. Nyt on tullut myös uusi Myanmar-aiheinen. Okei. Okay. I will call you sometime. Okei. Okay. Ja tomorrow again. Okay. Epäilijöille voimme sanoa, että tämä ei ollut järjestetty, että on täysin improvisoitu. Elämä elää.
että yllättää meitä. Niin tämä on livenä. Livenä, sanon amerikkalainen sana. Livenä. Sattuma, occurrence, nyt on sitten. Onko se Jyrki Kansissa se, että ruoho ihmisenä herää? Onko se jo? Toi pellulauke on, se on just se. Se oli se, kun se tuli kadulla, mä tapasin kadulla yhden australialainen, ja sitten se toi ton tytön mun luokse, ja sitten mä sanoin sille, tutusti pohjelmat ja hyvin, niin kuin tää piirret. Se oli ihan kaus. En osaa piirtää mitään. Sitten mä pyrkäsin, että mä aloin kirjoittaa sitä ruoha-ihmisessä herään, kun niin eri kulttuuri. Tuli mieleen tosta. Hyvä, kun muistit sen. Voittaa itse tuollainen. No palataanpas Burmasta Helsinkiin. Helsinki, minun ajatukseni on minun jalkani. Minun nuhani on minun silmäni. K-kaupan elokuvasankari. Kauppiaita, joita ennen oli, ei enää ole. Saat itse valita, saat itse muroja mainostaa. Yksi kiitos ei minua enää kanna nimeksikään, ensi sunnuntaina samaan aikaan. Mä oon niin omanlaatuisesti helsinkiläinen, että mä oon ihan juurtunut siihen, että se on ihan oma kulttuurinsa mulle. Ja kaikki nuo kuolleet kaupat, kun tän on käynyt, niin en mä niitä niin sure, kun ne on sielussa. Mä yritän sitä tätä uutta aikaa, tätä uutta luoda, kun siksi mä kirjoitan uutta aikaa aina tota lisää niin kuin tajuntoja, varsinkin proosassa. Niin toi runo oli siitä niin kuin sellainen muistoruno. No. Siis sellainen kuin Arne Nevalinna, niin se on kolmannen polven helsinkiläinen. Se on niin tuttua se. No se Marie, sen kirja, niin se on ihana kirja. Kaikki se on niin, että Helsinki on niin laaja juttu, että mä oon vasta ensimmäisen polven helsinkiläinen vissiin. Tässä kokoelmassa ei juuri Helsinkiä. Toi taisi olla ainoa runo. Mun Helsinki ei ole semmoinen Helsinki, kun mulla on niin kuin persoonallinen Helsinki. Mulla on omia elämyksiä, vaikka kuinka paljon Helsingissä. Mä oon kiintynyt siihen, mä tunnen sitä ja noin. Mutta tuossa on, toi on Pohjanmaata. Tai siis sellaista minua, toista minä. No niin. Pohjanmaa idea pohjoisesta. Jos tänään on huhtikuu, kyllästyt lehdettömien oksien joukkoon, annat niiden pitää valtaa. Vaasa ryöstää Jalasjärven, voin sen selittää. Lisää lehtisateen runko, pane se takaisin, on itsetietoisuus ja oman arvon tunto. Voisitko selittää? Voisin. Tuosta osoittaa, että Vaasa ja se toinen, niin mä tajuan, no, mulla on niin sisällä, mä tiedän mitä Vaasalla ihminen, mitä ne on. Kukaan ei voi tulla mulle selittää Suomesta enää mitään. Kaikki on niinku, mä oon niinku laajentunut siihen tota pohjaan. Siis se on kieltä, kato. Mulla on toi kieli ja on kulttuurin muoto. Suomessa on monta kulttuuria, monta kieliä. Murretta, niin kuin tapahtumien voima. Ne on filosofeja, nämä pohjalaiset, on tärkeimmät asiat, ne on käynyt läpi. Niillä on vaikeita, sillä on kylät sotinut ja niillä on puolueisia, mutta ne nauraa hymyä kyynelten läpi. Se on vaan Pohjanmaassa mun mielestä eniten. Niin siinä oli semmoista liikkumista pohjalla sielustossa ainakin. Kiitos. Ei mitään. Mulla on tää mikrofonikin ihan oikeassa asennossa nyt. Kuin köyttä luen kirkkoja, pääsen mukaan, löydän oikeita ihmisiä, saarnaan radiossa Niilo Närhi, gospel, niin kuin minullekin käynyt huonosti ja hyvin, jääkaapin valo, television varjoja häikäisee, kuuluu ääni, olen hiiren hiljaa, vuokraa maksanut sen verran, niin pitkä kuin runo on, varjelee minua huolehtimasta. Mustaa valkoisella, sanoo Octavio Paz. Niin lähellä minäkin luettuja olen täällä. On nuoruutta kaksi kun tallustaa, tumppi, latua, Helsinkiä, duunaa.
tämä Passon siinä, kun se oli vähemmistöön, se nosti sitä kansaa, missä se asut siellä. Niin, niin se, mä oon vähän samaa mieltä, mä niinku, puolustan näitä köyhyyttä ja uskontoa. Se on jotenkin siinä, että mä saan siinä sivulla kulkea, niin kun se on kirjailija ilo tuossa, niin se pystyy niinku samaistumaan ja luomaan itselle. Se on niinku valtaus. Tämä koko Pohjanmaan valtaus, siinä on sellaisia aineksia tuossa runossa. Heimoon olenkin halunnut tuohon näkymättömään. Jokin rakentaa maailmaansa. Tänään on prinssi Filipin hautajaiset, televisiossa arki. Mainostavat uudet lääkkeet, tulehdusta estävät. Muistokirjoja kirjoitan puutarhassa, vaikka voisin olla kukka. Vihdoin ajatella itseäni. Luen Pasia, se ei enää ole karamelli. Toi on ihan sama kuin se edellinen runo, siis ihan sama mieli ja idea. Se on sellainen, siinä ei ole sitä alkua, vaan siinä ollaan keskellä ja kerrotaan itsestä, mihinkä mä oon päässyt. Mikä se alku oli siinä? Heimoon olenkin joo, halunnut. Joo, heimo. Just se, että heimot. Mä oon aina pitänyt heimoista. Siis, ja mulla oli katsotaan lapsena sellainen, mulla on sellainen suursuomi, epäsuursuomi idea ollut aina, että kun Stockmanilla oli sellaisia makkakuppeja, jossa oli vaakunainen kuvata, niin mä ostin äidillä aina niitä hirveästi niitä. Ja sit mä ajattelin, että heimot ja vaakunat, ne, täällä on kaikkea tätä. Mutta sitten mä huomasin, että ihmiset riitelee keskenään, ei ollenkaan pidä toisen. Mun mulle jäi se sellainen oma yksityinen idea, että on nyt kun niin tässä Pohjanmaa on tässä. Sen takia toi kansikin on sopiva, koska siinä on mun maalaus lumisadetta. Se on niin kuin yksi Pohjanmaan vaakuna. Mä oon maalannut tuolla. Mä sattumalta löysin ton siihen, mutta mä oon sama mies. Nyt meni hyvin. Kyllä. Hyvä. Mitä järvi ajattelee, joka on puhjennut kukkaan? Jäät ovat juuri lähteneet, tietääkö se, että kuuntelen kertomustani sen äärellä? On välitila ja soveltaisinko siihen antiikkisia runomitan oodeja, mutta annan sen olla. Se lepää juuri ennen kuin kalastajat ja uimarit, virolaiset, latvialaiset tulevat. Kalastajat, kilpauimarit pulahtelevat sen selkää. Paikkana on Gröndal. Herään päiväunesta, ikkunasta, josta kirjoitan kaikkea. Nykyään kuuntelen malariakentän kuvausta CD-levyltä. Hämmästyn, mitä itsekin voin ajatella pirskahtelevasti. Ne ovat assosiaatioita. Pidän kiinni isosta hyvästä ystävästäni järvestä ja nostan sen pystyyn. On se kyllä on, että on tällainen suomenkielis, tällainen ruoilija, joka kirjoittaa kuin selli ja niin järvi ja ihminen ja samaistuu siihen patistis, että kyllä on ihme hyvä. Tuossa oli kaikkea sellaista, mitä mä ajattelin tässä itsestäni. Joo. Jaakko kysyi. Joo. Tuolla jossain nuoruudenruna, mikä olisi kristityyttelä, siinäkin joku jokin on se pystyy. Että toistuu jotenkin, että haluatko sitä jotenkin avata? Kyllä avata, joo. Mä voin avata just tuota, että järvihän on luonnon elementti, niin kuin Platon sanoi, että ei noin, mutta runoilija pystyy pääsemään luontoonkin, kun se samaistuu siihen. Järvi on hämmästyy, kun se on kuin kukka. Se on siis mielessä kuin kukka, synestesia. Siinä on sellaista, se on ihan täynnä synestesia. Tuossa oli se narsismi on toisista miestä vakava. Siirtyy niin sitä, kukasta siirtää niin toiselle tasolle ja sitten ollaan hallitsevinaan, sitä kerrotaan sitä runossa. Järvi on silmä, järvi on, se on vähän kliseemäinen, järvi on kukka, se on jo vähän jännä. Mitä hittoa tuo nyt tuossa tarkoittaa tuon takassa, niin se tuntuu siltä. Se niin inspiroi, se on niin pelkkää inspiraatiota, mutta jos on inspiraatio kova ja sitten on löytynyt yksi kuva siihen, niin sitä on armoitettu, vaikea jatkaa. Niin, jotain sellaista. Sanoi Golda Meir meidänkin suvussa, on maagikkoja. Lämpötilat ääntelevät. Kertovaa runoutta, imaginaarisia hämmennyksiä kulkee toista viikkoa, mustarastas poliitikko tulee.
suosioon radiosta sympatiaa Väyrysen 80-luvulla. Hiiret ajattelevat Neuvostoliittoa, sen Sklovskin esseitä Solzhenitsynistä, eilisen historia samanlaisen suurtekojen tarve. Mutta ajattelen myös Robert Burnsia, joka olisi muuttanut hiiret lauluiksi ja se olisi sävelletty. No Robert Burns oli sellainen kansan rakastava runoilija, joka oli aivan loistava. Se oli hirveän 1800-luvulla. Kaikki rakasti sitä niin kovin paljon. Niin se teki se hiiret tulee siitä, kun se sai hiiretkin kesittymään, se Robert Burns. Silloin sellainen runo kuin God is in heaven, all is right on the earth. Se on yksinkertaisia, terveitä, loistavia runoja, ainakin sen mä osaan tuosta sanoa. Toi oli, se Golden Bear oli vähän sellainen ontuva, toi on siinä lopussa, toi runo, niin ei se oikein siihen sovi, mutta Golden Bear on sellainen niin kuin ikiäidin matriarkka, matriarkan symboli, mulle ainakin. Ja se oli taas jotenkin ajankohtainen. Niin, no niin. Joo, mä haluan olla ajankohtainen, koska mä olen ajankohtainen, siis itselleni niin kuin mä olen tuosta Helsingistäkin, kaikki muuttuu, kaikki, meillä musta tuntuu, että kaikki liikkuu sillä tavalla, ainakin vielä jotenkin. Pekkakin tuli Suomeen, nyt kaikki liikkuu. Tää oli vähän yksityistä. Hengitä välillä ja kysy vielä jotain. No mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. Tällainen yksilauseinen mies, joka on vapaa painimaan omassa kelkassaan, puhumaan perunoiden kanssa, niiden pehmeän keittopulinaan tottunut. Asuu toista viikkoa apartementissaan, jota kohta pitää omana kotinaan. Kaikki paikat ovat jämähtäneet samoihin asentoihin kuin presidentin ystävät vapaustaistelussa. Tämä mä oon keille jo kertonut, mikä huone se oli ja mitä siinä. Se on ihan niin kuin se on. Hämmästyttävästi sä oot taas ennustanut tämän nykyhetken. No ei, se ei ole kiva ennustaa, kun pitää elää nykyhetken. Mitä jos tietää kaiken, niin sitä en mä kuitenkaan tiedä. Runous ei tiedä mitä se vaan on. Ouluntien seutu, jota en näe toista kertaa, jos annan tämän kirjan sinulle. Runous on turhaa. Sinä et kumminkaan ole päähenkilö siinä. Vesi se jatkuu ja peittää maan. Auringon saastainen puna peittää illan, sanoo radio. Minä vain lennän jossain sen yläpuolella. Kirjan kauhea kauneus meissä asuu niin kauas kuin tämä on Suomi. Varsinkin proosassa. Nyt kun toi Tompuri kysyi tuosta järvestä, niin vesi on mulle sellainen vapaus. Niin kuin vapauden liikkumisen mahdollisuus, niin kuin tuossa kun vesitettyä. Se on sellainen niin kuin pelastaja jotenkin. Henkisesti. Järvi on kukka ja sille. No luetaan vielä kaksi viimeistä. Joo. Suojatut vanhat ladot, joissa ei ehkä kokoonnuta, ovat minun maisemaani, maata kuin appelsiinin kuorta, riittää muotojen kokemattomuutta esiintyy. Jatkuu, on mitä kaipaan sielun pimetä, kulkijaa, kun Jumala kääntyy pitkin vyötärön maantietoa, minä tulen tänne vielä kerran. Tuuli hiljentää auton, tuuli hiljentää auton, ihmisille silmä auton ikkunaan ihmisellä, mäet jäävät, jäätteen mäet, joka kylässä Tiina, joka kylässä on Tiina. Toi on sellainen ammattikirjailija, niin kuin nyt tämä loppuu, että siinä on se kokonaisuus. Tuossa on käytetty hyväksi sitä aikaisempaa, mitä siinä on ollut. Se on niin kuin tällainen muoto, tämä kirja on tällainen muoto. Niin se kaikki painuu ja menee noin. No, kirjan lopettaminen on aina erikoisen vaikeaa. Ja toi on tuossa onnistunut, vaikka se käyttääkin samoja elementtejä. Mutta se lato oli hyvä, kun se jäi sinne se lato ja sitten se parkaisu, että tulee tänne vielä kerran. Ja siinä oli taas semmoista loitsumaisuutta. Niin oli joo, oli ihan totta joo. No mä ujutin tähän vielä yhden sitten. Sä ujutit? Niin. Koska? Nyt? Taannoin silloin editoidessa. Joo, kato, ja siis verkkomuodot on vapaat. Aina ymmärtää.
Ovien eteisiin ja porstuoihin sovin. Vieras astuu pyhä kolminaisuus, vakantti kulkuri. Kaiken kuuntelija on ylpeä, luodessaan edes mielessään uusia sanoja ilmaisua. Merkki, että itsekin voisi niistä itsestään jotain oppia. Mies, joka tulee sisään ja jättää ovet auki. No, se on oma luonnekuva. Kiitos, kun toitte tänne näinkin paljon. Turussa oli paljon huonommin, kun me oltiin tekemässä tämä Turussa. Kiitos, oli kunnia saada lukea näitä. Tässä Jyrki Pellinen, runoilija, taiteilija, tämän Alamaa-teoksen kirjoittaja. Ja minä olen Konsta Lapinoja, joka sitä vähän editoin. Ja luin nyt. Konsta on mainio kääntäjä, valitsee runoja ja pystyy tässä tasolla ihan hyvin. Kiitos.